Tulee uutua molemmissa päässä, ne on siellä puoltaarana. Hyvin hoidettu, ettei mitään. Se on hyvä silloin antamaan palautetta. Kyllä, kyllä. Painetaan kuvaan edessä päälle rukoukseen ja pyydetään, että hän saisi siunata tämän tilaisuuden tai hän haluaa sen siunata. Sehän on pallo sitten niin kuin meidän jaardilla eli kentällä tämä. Kaikki valtias, pyhä Jumala meidän, taivaallinen isämme, kiitos Suomen suvesta ja kiitos tästä vapaudesta, että me saamme Jeesus sinun nimessäsi kokoontua. Ja nyt tällä tavalla hieman erikoisen seurakunnan kanssa, moottoripyöräilijöiden kanssa, jotka pyörää ajelevat ja vievät evankeliumin sanomaa eteenpäin. Ja se on tämän tarkoitus, tämänkin tilaisuuden tarkoitus. Ja pyydämme, että siunaat kaiken, mitä tässä nämä tapahtuu, laulut, puheet, todistukset ja ennen kaikkea nuo henkilökohtaiset tapaamiset tuolla pyörien ympärille. Kiitän näistä
veljistä ja sisarista, joilla on tällainen missio, että moottoripyörän välityksellä sinun evankeliumisi menee maailman ääriin asti. Sinne minne pyörällä pääsee, niin sinne pääsee evankeliumikin näiden järjestöjen kautta. Siunaa niidenkin toimintaa. Muistamme tässä kaiken hyvän keskellä, me muistamme kuitenkin Lähi-Itää, Israelia, siunaamme sitäkin, Herra. Siellä on tilanne aivan toinen kuin täällä. Kiitos, että siunaat tämän tilaisuuden sanasi Pyhän Henkesi kautta. Ja tällä tavalla saamme hyvää aikaan täällä Heinolassa. Sinun nimesi kunniaksi, Jeesus. Aamen.